hei, mitä sä nukut siinä? Mä en ole saanut nukuttua kunnolla pari päivää. No, se nyt on pientä. Oispa tiennyt, kun minä opiskeluaikoina viikon valvon, kun tein lopputyötä. Ei siinä paljon painanut unettomuus ja esitinkin sen vielä sen jälkeen. Niin, että nyt vaan sitä. Ylös vaan ja piristymään. On ne kyllä. Ei ne ole enää samanlaisia nämä nuoret kuin oli minun aikana. Ylös siitä nyt. Hei, hei, ei tänne jää lorvimaan. Tämä on minun toimisto. Tänne tullaan vaan kun minä kutuuttuna vain. Hei, hei, hei. Lähtäis huomenna virikeryhmäläisten kanssa keilaamaan. Tämä nivaska tarvittaa 3 kappaleena takaisin tänä iltana. Ja tähän loppuun tarvittaa osallistujat ja tähän mahdolliset kautta ei osallistuvat ihmiset. Joo. Niin minä kuvaan jo tosiaan, että... Niin, kiva, että sanoit ääneen. No niin, minä sanoin nyt, että... Väärä biisi, saatana. Mä oon heistä, kun Sanna mun selätäkäinen jauhassa purkaa. Mä kuulin. Sanna, En tee mitään. No niin, tänään voitaisiin... Aloita alusta. Aloitit liian aikaisin. No niin, tänään voitaisiin vähän leikkiä piirileikkejä vai mitä, Emmukka? Ei! No niin, leikittäisikö tänään vähän piirileikkiä vai mitä, Emmukka? Joko? Leikittäisikö tänään vähän? Tässä on tämmönen... Perkele, Sanna! Elikkä kyseessä on vessapaperihaaste. Kuulostaa... Aloita alusta. Minun suhauskurlien alusta. Perketä, älä shuhisashi. Sattuu siitä kuntoon. Mihin Timo lähti? Älä naura. Hetkinen. No, me voidaan leikata sitten yhteen. Sanotaan että Timo lähti kotiin. Huomenta. Sori kun on Mä kolit sulla Ebola. Mä vaan nukuin pommiin. Vittu, mun sapuska.